Huomenta. Kello on 7.58. Lähdetään käymään tuolla Kymillä. Eli tuossa lähisalilla. Ei se sali oikeastaan, vaan tuommoinen. Tässä on tuommoisia omapainojuttuja tässä kylällä. Tää on vähän pitemmän kautta testataan samalla. Tee tuo kuvan vakkaan toinen. Ei ole mitään tuulenvaimennusta nyt päälle. Totta suhisee. Kohta 8.759. Otetaan semmonen 45 minuutin rento. Talo myytävänä. Tässä on tämmönen puisto. Leikkipuisto ja tuolla on tämmönen. Tästä puitteelle piiloon. Ei lämpiä niin paljon. Tästä. Tässä on tämmönen pieni kenttä ja voi pelata sulkapalloa ja siinä on Lassille leikkipuisto ja taas pyyhekin tuosta vesipollo. Savarika. Little bit Jim. Tässä on tämmönen pikku Jimmy. Annas pyyhet tuolla. Puhelimesta vähän musaa päin. Siinä on tosiaan tämmönen polkupyöre. Sitten on tämmönen, siihen on joku pannut vähän painoa lisää. Joo, tuota voitais tehdä katsoa.
Niin tämmöisellä vehkeen. Siihen voi mennä seisoo ja lähettää soutamaan. Tulee vaan äkkiä lämmin sen takia, että lämmittää aamulla käydä, niin ennen kuin lämpö on noussut kovin paljon. Täällä ei paljon ilmastointia ole. Joo, mutta ei kuvata ihan kaikkia tässä, niin mulla menee tässä parikymmentä minuuttia vähintään. Kokeillaan sitä tää vehettä. Kello on nyt 8.45, ne meni ihan kauemmin tuossa. Mutta nyt on hiki. Mutta kokeillaan tätä. Pitäisi ehkä kamera olla vähän standilla jossain. Alkaa ja polttaa siihen malliin. Kyllä se ihan hyvin ottaa, mutta voisi olla vähän enemmän pois. Tässä kotuotin jo tuo siihen muutaman lätkälissä. Panisi tuohon päälle. Sitä pitää miettiä. Mitä siinä on? No ei siinä kyllä paljon tuossa. Koska 5 kiloa. Kyllä se ainakin rinnassa tuntuu ja vähän olkapäissä. Tämmönen aamujumppa tässä. Aamujumppa. Joo, mutta jatketaanpa tässä joku 5 sarjaa. Niin, sitten lähdetään suihkuun. Suihkuttelee.
Hän näyttää sinne ihan hyvin menemään. Olenpannassa tuohissa pysyisi tuossa. Tää on kyllä vähän jumittunut täällä. Olisiko sitä tuolta painettua jotenkin? No nyt. Lyhyet takapenkille. Katsotaan miten tuo kuvan vaikkaan toimii. Tämähän on takakonttiin auki. No, mä en saa sitä kiinni. Taksin kyltit. Sinnekin on myytävänä tuo. Tehdään pikku lenkki. Tämäkin talo on tässä myytävä. Toimii tuossa se pizzakomppani. Ei nyt näitä haakka. Mä ostan vielä pizzakomppani. Täällä tekee vähän aamupallaa. Söis tuota vähän kiskutta kananmunaa ja siihen riisiin. Siellä näkyy vuori tuolla kaukana tuo. Tai tuskin näkyy kamerassa. Se oli ilmeisesti tässä. Joo. Näyttää olevan hampurilaista ja noissa kylteissä. Se ei ollut tyytyväinen tuo vuori. Me itse asiassa lähdettiin tuosta ihan vierestä, niin kyllä tässä tien päästä. Sitten olemmekin kotona. Lähetäänpä vielä kattoo, mä tiputin pyyhkeen tuolla matkalla. Laitetaan samaa tietä mitä tuu.
missähän montussa se tipo. Ei ollut kaakaan. Otettais vähän nurmikon leikko tätä. Justiinsa latasin tuon. Hetkinen, se ei kyllä tainnut olla tämä aukko. Taas jää sisään. Vähän tässä, täällä on niin kuumaa ulkona tuota ratta, mitä sanon puhelin. Niin tuota, vähän leikataan tällä, mutta tuota, ei tällä kauaa pysty olemaan. On siellä virrettä. Tää on näppärää, kun on niin kevyt. Täällä on vähän nyt ollut huono leikata, kun on satanut vettä. Nyt paistaa aarinko. Siksi vähän pakko ottaa lehti. Jostakin kun löytät kunnollisen ruohonleikkuri, niin ei tarvitse tämmösten kanssa pelleillä. Ei niitä oikein ota olla myynnissä. Nyt toi johda heti selkämärys. Minäkin nostan noita penkkejä vähän. Penkkejä siinä.
Joo, ei tarvitse enää mitään. Tän ottaa vähän. Vähän nostaa. Nostetaanpa porukalle. Otetaanpa taakse pieni. Sekä on betonia, niin se painaa syntiin. Otetaanpa takas. Pikkusen kyllä. Tuota ne tupsat ottaa. Siitä vähän vettä otetaan. Kylmää vettä, jääkaappi kyllä. Jätetäänpä se tänne viiliin. Viilientä varjoa. Katsotaanpa ensin tuosta takkaan ja nostetaan sitten. Saas olla vähän enemmän tehoa tässä pinssenissä. Tässä on meillä tuolla tuo polttomoottori käyttää tämä, mutta se painaa niin paljon, että nuo remmit on niin lyhyet, että mä en joudu sitä tekemään. Selkä kumaran. Nostetaanpa vähän taaksepäätä. Mä olin kiinni. Mä käyn uhjan pesikkiä. Ja se ottaa selkeän tämän kiinni.
Pitääpä nostaa sitäkin. Ottakaa te tuosta päästäkin. No, Mitä tapotaanko? Kissan näkivät, niin pillintyy heti tuolla sisään. Juoksi tuosta ohi. Se on kumma, vaikka ne tuolla farmilla näki niitä joka päivä. En ne siellä ollut moksissa. Saakelit on lyöty. Cat! It was cat! Lähkä tällä lämpöhalastolla. Vähintään. Don't let the dogs here. What? Mikä on laittaa vähän elektrolyyttejä tuonne sekkaan. Alkaa olla niinku hikivallua.
Mä olis paljon. Puolet jäljellä. Minkin YouTube-video sentään. YouTube. Samppu. Sitten lähti loppuspiikki.
näen tästä puhelimesta teidät. Tämä on kyllä kätevä homma tuossa Aktion nelosessa. Tiedän, kun se muissakin. Mutta, tehdään tähän väliin loppuspiikki, ettei tule liian iso tuosta videosta. Ja tälle päivää ehittyy jo kahdesti käydä suihkussa. Ja nyt voitais tai oikeastaan huomisesta sen verran, että voitais porukalla katsoa tuossa vähän, että tuliko siihen tuohon Kanitan skootteriin mitään ja vaikka vähän testata sitä. Olen pikku lenkki tuossa ajamassa. Mutta muuten se on varmaan hyvin pitkälle samanlainen päivä. Katsotaan nyt, mitä keksitään. Mutta joo, nyt tos kello täällä 11:20. Laitas lounas aikaa ollut. Mutta ei tarvi kyllä lähteä tuonne ulos tuossa jääkaapissa eilistä. Syön sen pois. Mutta muuten mitä näillä videolla voisi tehdä, niin voisi tietenkin vähän lähteä tuonne kauemmas katselemaan, mutta ongelma on nyt se, että Kanita on melkein aina töissä, niin sitten kun tekee vielä pitkää päivää, 12 tunnin päiviä, niin ei hirveästi pääse lähteä mihinkään. Mutta katsotaan, kunhan sille tulee vapaapäivä, niin jos lähtisi matkaan. Missä sitten lähdetään käymään? Kyllähän me jotakin keksitään. Siellä on pikku Leo on syömässä näköjään. Silläkin on lounastauko. Mut joo, eikä tässä muuta keksin, niin palataan seuraavalla videolla.